Tulin taas kattoo Hiitolanjoen tilannetta, kun täällä on Iimonenkin koski tuosta purettu. Vesi virtaa. Tuossa seuraava Lahnasen koski. Käväs kattoo miltä se näyttää nyt, siellä oli vähän remonttia. Siinä on aika iso puotos tässä koskessa. Täällä on vähän korkealla, tää vesi joutuu tuossa kahlaimella, on pikkasen noita reittejä. Täältä suunnastahan täällä on ihan täysin esteetön reitti, täällä on tosi kivat nähdä. Hienosti jo viime syksynä oli tehty kaikki pitkospuut. Kuohu. Keväällä oli niin paljon vettä, niin täällä vähän sortu tää uoma, niin täällä on vielä remontit menossa. Tuotu paljon lisää maa-aineesta ilmeisesti. Sitten olisi nyt hyvä laskea kanotilla tai jollain backcraftilla. On tämmönen kapea jyrkkä uoma vaan. Tosi rajusti virtaa vettä. Nää on hienosti tehty nää kaikki voimalaitokset jätetty ja sitten nämä entiset patoaltaat tänne on tehty kivat tai penkit ja voi viettää aikaa. Tuolla sitten kauempana on sitten ensimmäinen koski, mikä purettiin jo 3 vuotta. Tuosta pääsee sitten, reitti menee Ritakoskelle ja tässä katsoo, kävelisikö sen läpi vielä. Suuhun koskee selkää. Tää on tehtykin hieno tämmönen katselutasanne. Kävellään nyt läpi. Täällä on tää pieni polku. Vanha polku, mitä on joskus ennenkin kävelty, niin katsellaan tää vähän läpi. Näyttää siinä riistokamera laitettu puuhun näköjään. Siinä on majava käynyt vähän jyrsimässä.
Nykyään tuollakin toisella puolella, eli mulla on auto jätetty tuonne parkkipaikalle ja kiertänyt tuolta. Olikohan siitä tostakin reunasta? Taitaa mennä kävelypolku. No niin, tämmönen onkin tasainen, niin näköjään romahtanut joku puutuu. Siinä oli perhokalastaja kokeilemassa. Olisiko mitään? No niin. Tässä on näitä vanhoja puita. Nyt alkaa tuo Ritakosken koskimista jo kunnostettu. Tulee uusia puita. Onhan hienot näköalat. Tuossa on metalliristi, kun siitä ne veet valuu voimalaitoksen turbiinit sisältä. Sieltä näkyykin taustalla junaradan takaa Kuutostie tuolla. Tehty hieno muuri tuohon. Korjattu junaradan leuna. Noin tänne on rakennettukin tästä Ritakoskelta myöskin parkkipaikkaa. Niin parkkipaikkaa kuin polku tänne. Tässäkin on kivan pisto tehty kalastusta varten. Sielläkin näkyy koivurunkoon näköjään majava käynyt syömässä. Tuolta äsken kiertelin ton toisen rannan ympäri ja siellä näkyy se Lahnasenkoski. Ja sitten äsken menomatka meni tuolta rantaa myöten tuonne sillalle. Tällainen illansuureissu. Hieno ilma. Ei siitä voisi laskea kanonti tuohon järveen kun Iitolanjokeen.
Siinä huudettiin. Kengät, kun kävin tuolla kastelemassa, oli hiekkaa ja pitää mennä kauppaan. Siinä hyvät opastekyltit. Tuosta äsken lähettiin ja tuolta ympäri. Tuolta Uuden Ritakosken yli ja sitten tuosta paikan päällä.